Pekka Volopinen. Ja kauden onnistuja. Pitkäaikainen harjoittelu tuottaa tulosta. Arttu Rauhamäki. Leppoisen joukkueen taloudellisesti Vali-Mikko Kauhanen ja Margarilla Tolpat himoin pilviä. Hyvä pelikäsitys. Pelinjohdon luottopelaaja Eetu Meriläinen. Kauden onnistuja Varma ulkona. Hyvä ja kova heittokäsi. Erinomainen pelilukutaito. Varma luottopelaaja. Iso vastuunkantaja. Myös vanhemmissa junioreissa. Urheilullinen. Kauden onnistuja Alex Leinonen. Esko Huuska ja Arto ja Sanna Lassila. Ja he ovat molemmat perheet hoitaneet kaudella 2010 talkootehtäviä erittäin tunnollisesti ja vastuullisesti. Ja ovat tarvittaessa myös antaneet aina lisäapua resurssivajetilanteessa. Heille on tehnyt... Anteeksi, se on kylpyhuoneen remontti. Se oli laattoja ostamassa, niin meinas, ettei ehdi hakemaan palkintoa. Kiri täytti tänä vuonna 80 vuotta. Seuran puheenjohtaja Vesa Halonen. Miltä Kiri näyttää nyt ja miltä näyttää Kirin tulevaisuus? No Kirihän näyttää todella hyvältä ja meillä tosiaan oli viime kesänä tämä 80-vuotispäivä ja meillä oli tämä 80-vuotisjuhlaottelu ja se jäi kyllä todella mieleen erittäin hienona tapahtumana, jossa se Kiri-henki oli ihan parhaimmillaan. Me ollaan nyt sitten selkeästi lähdetty jatkamaan sitä tavoitetta, mikä meillä on Kirissä. Eli haluamme, että muutaman vuoden päästä Kiri pelaa superpesistä ihan siellä huipputasolla. Emme halua tätä tehdä kuitenkaan liian nopeasti, koska se ei johda hyvään tulokseen. Me haluamme kehittää tätä seuraa ja kehittää meidän toimintaamme niin, että se tavoitteemme toteutuu. Me olemme tänä vuonna lähteneet markkinoimaan Kiriä myös aivan eri tavalla kuin aikaisemmin. Me joudumme tämän tekemään, koska viime kesänä yleisö ei meitä vielä löytänyt monen ykköspesiskauden jälkeen, mutta uskon jo, että ensi vuonna meillä tuolla Hippoksella on yleisöä huomattavasti enemmän kuin viime kesänä ja se tietysti myös liittyy siihen, että meidän joukkuekin tulee varmastikin menestymään paremmin kuin nyt menneenä kesänä, vaikka meillä oli urheilullisesti erittäin onnistunut kausi. Atte Vatanen, hieno kausi Superpesiksessä henkilökohtaisesti ja A-junioreissa, jossa kesän kruunasi Itä-Länsi-valinta. Nyt takana Kirin päätöskaala, jossa pystejä tuli vaikka minkämoisia. Kuinka kauan aikaa hampaat nauraa nyt tämän jälkeen? No, hampaat varmaan nauraa koko ajan, mutta hommia tehdään taukoamatta. Ei siinä sen enempää muutosta tapahdu. Atte, harjoittelu uuden valmennuksen alla alkanut. Miltä uusi valmennusjohto tuntuu? Se on kuitenkin noin reilusti yli 50% muuttunut viime kaudesta. Tosi paljon on tullut uusia juttuja, harjoituksia ja muutenkin. Palavereissa käyty vähän vielä syvällisemmin noita. Atte, viime vuonna tunnettiin semmoista räväkästä otteesta ja räväkistä tempuista. Onko ensi kesäksi viritelty uusia sirkustemppuja vai? No kyllä, aina niitä takataskussa on, että viime vuodeltakin jäi pari vielä käyttämättä. Katsotaan. No niin, meillä on täällä 2 Eetua tiukassa haastattelussa. Pienempi Eetu pelasi tänä vuonna ensimmäisen kauden ja heti tuli pokaali. Jänskättikö yhtään, kun toinen Eetu, Superpesis Eetu, oli jakamassa ne palkinnot? Eetu, pienempi Eetu, kävitkö viime vuonna katsomassa paljon ton isomman Eetu esimerkkiä siellä Hippoksen pesäpallokentällä? Joo. Kävitkö monta peliä katsomassa? En tiedä.
Isompi Eetu, super Eetu. Millä mielin pienemmälle Eetulle, G-poika Kettusen Eetulle palkinto taisi olla aika mukava antaa? No totta kai. Eetullehan sitä antaa näin ilolla palkinto.